Aika ja rahat, jotka olet tuhlannut tilapäisiin korjauksiin joka talvi, se päättyy nyt. Epäonnistumisesi johtui väärästä materiaalista. Ratkaisu parkkihallin vuotoihin on Turboseal, K-vesi-eristysteknologian ylpeys. Turbosealin teknologia on valtion tunnustamaa. Valittu yhdeksi Korean top 10 uudesta teknologiasta. Palkittu IR52 Yangyongsil-palkinnolla 2 kertaa. Alan ensimmäinen. Se on K-vesi-eristysvallankumouksen teknologia, joka on saanut jopa presidentin kunniamaininnan. Miksi kovettuvat materiaalit, kuten epoksi ja polyuretaani, epäonnistuvat? Kun betoni kutistuu talvella, kovettunut korjausmateriaali ei voi seurata liikettä ja halkeaa uudelleen. Vesi pääsee sisään rikkoutuneesta raosta. Turboseal on erilainen. Se käyttää erittäin viskoosia, joustavaa geeliä, joka ei koskaan kovetu pysyvästi. Vaikka betoni kutistuu ja värisee, geeli venyy ja supistuu sen mukana, estääkseen yhdenkään aukon. Tämä on salaisuus maailman ensimmäisen täydellisen vesieristyksen saavuttamiseen. Lopeta vuotuisten vuotojen loputon kierre joka talvi. Turboseal negatiivinen ruiskutusmenetelmä on oikea vastaus. Ota yhteyttä erikoisyritykseen nyt.